kuuntelemme huomiseen tunnin lähetystä. Oli vähän lumimyräkkää nyt ulkona. Haittaisiko se teidän tänne tuloa jollain tavalla? No, kyllä se pikkusen haittaisi. Vähän luistateltiin, mutta kun asutaan Ullanlinnassa, niin oltiin jossain päätetty, että tällä kertaa voisi jää vaikka kävellä linnaa, mutta eihän se tietenkään onnistunut näillä keleillä, että siinä mielessä. Eikä lentolakot ja muut vaikuttanut, koska tulitte niin läheltä? No ei, mutta kyllä viime yönä on tultu Lontoosta, että kyllä se niin hidasti tänne tuolla. Niin, eli olisi saattanut olla niin, että ette olisi päässyt sieltä eteläisimmästä Euroopasta tänne pohjoiseen? No en mä sitä oikeasti vakavissa mieltä. Kyllä tavallaan tai toisella pääsee, jos haluaa. Itse näin sitä jumimaa. Tämä on teille jo kuinka monessa kerta täällä? Onko tämä 11? Ilmeisesti on. Mistä sen löytää sen innostuksen kerta toisensa jälkeen aina miettiä puvut ja miettiä meikit ja miettiä kampaukset? No, innostus löytyy siitä, että nämä meikit ja puvut ei ole ykkösasia. Ja mulle ei ole koskaan ollut. Mä olen sotaveteraanin tytär, ja mä rakastan isänmaan. Ja innostus tulee sitä kautta. Mä olen kiitollinen siitä, että meillä on itsenäinen Suomi. Ja silloin se on tietysti kunnioitus juhlaa ja tätä isänmaata kohtaan, että saa laittaa itsensä oikein nätisti. Ehkä haluatte vähän kertoa, että tuossa on aika mielenkiintoinen koru teillä kaulassa. No juu, ja se on enemmän selän puolella. Ja sen on suunnitellut Filanderin Jouni Salo. Laitailen sitä tässä. Teidän puku on tuollainen, joka sanotaanko näin, että laskeutuu kauniisti, mutta on hieman vaaravyöhykkeellä. Mutta sehän ei ole kulkijan kannalta ollenkaan hankala, mutta tässä tulee helmasynti kyllä uudelleen määritellyksi, koska astuu tähän, niin eikö se tee helmasynnin? Sehän pitää tasan paikkansa. Kukahan tuon on suunnitellut? Tän on suunnitellut Leena Korkkari Neslevistä, Helsingistä. Eli vaikka olette tuolla Euroopassa kovin vaikutatte, niin teillä on sitten hyvin kotimaista yllä. Lähes aina, useimmiten kyllä. Onko teillä nyt tällä illalla jotain erityisiä odotuksia, mitä ehkä aiempina vuosina ei ole toteutunut? Täällä on kivoja kavereita juhlimassa ja eikä myönnä jatkoille teattereita. Sitten on kiva aina tavata ihmisiä jutella. Kiitos paljon. Kiitos.